Investigates Wrecked Claim. Mm. Tää voi olla mielenkiintoinen. Mm. Niin, mennään katsoa, että onko joku tehnyt vakuutuspetoksen. Ne. Ja toinen perusjuttu. Ne. Ja sitten, jos ei ole, niin tehdään me sitten sen edestä se vakuutuspetos. Joo. Vähän black boxi vähän niin kuin lentokoneesta, niin pitäisi löytää niin. Onko sehän mustalaatikko suomeksi? Onko se mitään muuta? Eikö se ole mustalaatikko nimitys suomeksikin? Joo. Kuulostaa vaan suomeksi jotenkin tyhmällisesti. Ehkä. Teipä se. Ehkä. Ai saatana. Täällä on joku Drake Interplanetarin tossa alusten kuvia tossa. Oliko tää, mikähän alusta tää? Joo, niin kuin mä meinasin sitä Nomadia. Sen aluksen mä meinaan laittaa. Joo. Mä katoin sitä, niin 50 pitäisi maksaa niinku oikeaa väliä. Rahaa väliä. Mä vähän odottelin, että sä laitat sen jo nytten, niin päästäisiin sille. Ei, nyt mä olen PA, nyt ei laiteta yhtään mitään vittu. Ja jos tässä olisi oikein itse sortunut, niin olisi voinut itsekin laittaa sen, mikä se nyt on kutlassi, mutta ei pitäisi nyt ole silleen kiirettä. Toi on ihan hyvä alusta, mikä mulla. Mennäänkö me taas sillä? Ja me veikkaan, että jos me halutaan niinku tai jos halutaan löytää sille vähän enemmän kamaa ja muuta, niin sit se on kyllä kätevämpi toi. Mennään sillä, vaikka ei sitä mitään pihalle nääkään. Eipä. Ei sieltä varmaan sieltä pediltä nää pihalle hirveen hyvin. Siis tuu siis sängyn päälle. Ja on vähän vaikea tietenkin katsella. Tai jos katsoo sit penkin takaa ja sen pitun, ettei oikein nää ylittä siitä, niin se on kasvaa. No niin. Now all right. Stand clear from the closing doors, please. Tai... Anni. Näyttääkö se muuten sitä tehtävää sulle, että missä, mitään markkeria sitten tehtävästä? Näyttää. Jaa, niin näyttää. Mulle ei toiminut noin tehtävämarkkeritkaan. Eikö mikä pitu? Pick up package lukee mulla tuolla. Joo, no se on se pick up package. Se on se. Investigate. Joo, vähän. Joo, kun mulla ei kato kaikki tehtävämarkkeritkin oli hukas tossa aikaisemmin. Niin, ne. Niitäkään enää ollut. Ja nyt joutuu varmaan, katsotaan joutuuko kleimaamaan alusta vaikka. Se väitti, että mä olin väärää paikkaa parkkeerasin sen. Ei. Aivan. Ei tarvinnut. Ei tarvinnut kleimata. Ei, vaikka niinku sä, niinku just hangar 11. Niinku tasan muuten, tarkkaan se oikeaan näytä, paikkaan. Se ei näytä muuten mulle tuota hangaria. Eikö? Ei. Niin tasan tarkkaan oikeaan paikkaan niinku parkkeerasin. Joo. Se rupis valittaa mulle siinä, että tää on nyt tiellä jossain avoimella laskeutumispaikalla. Joo, että siinä helvettiin vehkeessä. No joo, mihinkä? Minä helvettiin mä siirrän. Joo. Juuri tämä. Ja sitten kun... Mikäs oli 11? 11. Sitten kun tuota niin meinaat ruveta siirtämään, tai kysyt sitten uudestaan, jotta mihinkä tää nyt sitten laitetaan, niin sä oot saanut jo luvan. Aha, okei. Okay. No mutta kun mä saan laittaa sitä, niin kun täällä on joku kusipää saatana huutamassa. Niin. Joo. No se kävi itseasiassa toi eka kerta itelle, että... Nyt on taas vähän isompi halli. No on taas. Täällä ei minkä vähän pienempi kone niin kuin tavallaan se hukkuu. Kyllä, mutta sit se on hauska, että ne pienimmät on semmosia, että tällä mahtuu just sit sisään siitä aukosta. Että tota ne... Vähän silleen... No, se on tietenkin hyvä, että näissä on vähän skaalaa, kun siellä on vähän isompiakin aluksia. On. Olemassa, niin... Ihan piruuttani katson, että onko jäänyt... Haluutko sä lentää vai lennäks mä? Lennä sä vaan. Joo. Sä oot kova jätkä lentämään. Omasta äiteen mielestä. Niin. Mistä nyt te... Enter ship. Mene nyt vittu sinne. Ei oo jäänyt mulla mitään. Se vittu, mulla on aina vain se fitsi täällä repussa. No ei oo kato jäänyt varmaan mitään, kun mä joudun kleimaamaan tai jo, vaikka tässä ei ollut tapahtunut mitään tälle. Siinä tuli se joku ihme kleimi. Tuolla on muuten vähän jengiä näköjään lähes liikenteeseen, tuota näyttää tuolla. Kaikki tässä lähtee tekemään samaa investigate-missionia. Joo, tässä aina vähän katsoa, että milloin ne on auki, kun tässä, tää on vähän leveämpi kuin sun. Sul pääsee vähän nopeammin tosta.
Joo. Tai kun nuo siivet tulee tohon sivulle, niin se saattaa vähän napata kiinni. Mä olen tässä taustapiruna aivan niskan takana hengittämässä. Loistavaa. Joo, pitääkää mun painella tuonne sängylle ennen kuin... Ennen kuin menee kummoon kukkuun. Ennen kuin kippaa. No nyt se on täällä jo saatana perseellänsä. Onko se vähän liian nopea toi? Putosi vissiin sängyltä. En mä tiedä, että se on mahdollista, mutta putosi vissiin. En mä tiedä. Joo, en oo aikaisemmin tippunut sängyltä pois, liian rajui. Ne. Pidät sä muuten tota... cruise-kontrollia aina päällä? Mitä cruise-kontrollia? C-stä niinku laittaa cruise-kontrollin päälle. En mä sellasen jää. Mulla on se itellä nyt, että tossa voi suurin piirtein pitää sitä... sellaista tiettyä nopeutta tossa. Niin. Ei mä hiirestä säädän yleensä sen nopeuden. Joo, siis mä katon cruise-kontrollin päälle ja sit säätää hiirestä nopeutta. Pitää sen niinku, ei tarvi painaa tonne mitään muita nappeja sit. Okei. Okay. En mä semmoista ole. Tarvi painaa mitään tuplaveita eikä mitään niinku kaasusuhteita tai mitään tällaista. Niin. En mä semmoista oo käyttänyt. Mä otan se yleensä aina ennen laskeutumisia ja muit pois päältä, kun siinä saa vähän ottaa sille rauhallisen. Se on vaan huono, kun mä iskin sen joskus eka kertaa, kun lähdin, niin painoin C-tä vahingossa silloin, kun mä olin tulossa sinne, niin sehän vittu kaasutti siinä sit menee silleen, niin joutui nostaa sitten. Hyvä, ettei räjähtänyt saatana kuin paska sinne. niin. Mutta. Toikin oli näköjään Lyriassa, että se on tässä taas niillä mestoilla, missä ollaan käyty jo. Aina sama kuin... Me voitaisiin ihan oikeastikin lähteä ihan toiselle planeetalle niinku tsiikaamaan niinku... ja ottaa sieltä tehtäviä. Kyllä. Just se, että kun saisit uusia tehtäviä uusissa maisemissa vielä. Niin se olisi silleen ihan siisti homma. Totani, ja sitten voisi siinä käydä siinä Stantoni... Ei kun mikä helvetti se avaruusalus... Avaruusalus kun toi... Beijing Point. Niin, avaruusasema, mikä se toki onkaan sitten. Niin. Se muuten näytä mulle mitään. No niin, nyt laitetaan toi päälle, niin mulle näkyykin jotain täällä. Missäs täällä on? Tuolla on muuten aika... Ai niin, tuolla on pala. Onko se nyt sitten... Se Lyria ihan toisessa suunnassa. Niin on. Tuolla on toi Beijing Point. Sehän tota niin... Mene siihen. Mene siihen eka. Siihen ja sit lähden siitä tota niin... Landing gear, joo. Mä ajattelin, et mä en sano sulle nyt mitään tällä kertaa. Eikö se jää kumminkin ilmaa? Jääkö? Mä oon ite yleensä kierrellyt tässä silleen... Näitä aina tolleen vähän noitten markkereitten suhteet pääsee kiertämään. Mä oon käyttänyt sitä... Sitä tota niin, sitä... Se tulee, että laskeutuu joo jonkun verran tuolta ilmasta, mutta se on nyt... Meillä on nyt joku 14. Mitä meillä on? Se laskeutuu siihen johonkin 10 tonnia suurin piirtein. Mutta tota niin, ei toi nyt auttanut. Edelleen näköjään. Vähän vittumaisesti. Minnekään tästä kannattaa sit lähteä? Pientä alkukankeutta näköjään taas. Välillä toi menee niin oikein sulavasti, että pääsee tosi kivasti lähteä sieltä. Mut joo. Välillä ei. Mä en luit sitä tehtävää mitenkään tarkemmin, että... Muotoko se, että... Breakage Claim. Ja Black Boxi Investigate Area. Et täällä oli joku vissi tippunut joku kone. No, niin mä uskoisin, että kun se on Wreckage Claim, niin mä luulen, että se on sillain. Kyllä. Mä tietysti koittaa vähän lukea sitten tehtävää, että mitä siinä nyt oli homman nimenä tänään. Eli vessel owned by one of our policy holders has been rendered inoperable and the contractor is need to perform the investigate on behalf of Olympus Principal to determine
the specifics of what happened, the flight recorder needs to be recovered from the wreck site on Lyria and delivered to Area 18. When approaching the incident site, please be on alert in case dangerous or hostile elements are still present. Eli siellä on, saattaa olla väkeä. Joo, menin vaan nyt, tein pienen virheen tässä. Hyppäsitkö väärään suuntaan? Joo, kato, kun siihen ei pysty hypätä suoraan siihen. Ei pystykään. Siihen paikkaan. Niin tää meni vissiin, menikö tää, vittu kun mä pyörin taas, kun kullun mulkku tän. Joo, se on nyt just toisella puolella tätä palloa. Okei, mene sitten OM:n kautta. Saaks täällä otettua mitä? Tää menee näköjään nyt tuohon. Laskeutuukin vähän turhan paljon nyt tää kone tässä. Nyt sinne on 123 kilsaa. Nyt me okay, mennään ihan manuaalilentämällä. Joo, manuaalilentämällä. Joo. Paina vähän kaasua tosta noin. Joo. Hetken aikaa saatais painella. Voi ottaa tuonne huika olutta. Tällä enää niinku avaruuspilottina, eikö se ole ihan ok? Oh. Joo, ei täällä puhalluteta, ei. Ja sitten, jos on tehnyt jotain väärää, niin sut ammutaan. Mitä niin. Ei siinä enää paljon. No. Ihme pässi, kun tää pysy pystys tällä koneessa. Vaikka tää ihan rauhallisesti menee vielä. Nee, ihan rauhallisesti menee, saatana, ja äijä ei edes kääntele mihinkään suuntaan. Tämä on koko aika satana silmällänsä. Onko toi muuten nykyaikana näin sallittu ottaa semmoset tuopista olutta, jossa Suomi-leijon? En tiedä, se saattaa kyllä olla, vaan, joku kattoo vaan, sen asian. Vaan onko se vähän niinku rasistimeininki? Kyllä se muuten voi olla. Tuli vaan mieleen, kun katteli tuo tuoppia tossa näin. Kearivalo väläkkyy. Mikä kearivalo? Kearivalo. Siis landing gear valo, miksi se väläkkyy? En mä tiedä. Oli ne poissa nyt. Vai välkkyykö ne sun ruudussa siinä? Nyt ei välky nyt, kun se on poissa. Okei. Okay. Mä mulla ne räpsyy siis mulla nytkin. Tuolla tuli joku landing gear vika tähän. Vittu. Joo, ei se, ei siis, ei mulle ei toi gear ei vilku kyllä. Vittu, tää on siisti. Oikeesti. Kato nyt vittu ton maisemaa. On uskomattoman hieno. Tuleeks täällä joku muu? Ei, kun tää rupes vaan tippu. Se tulee ilmakehää. Joo, niin rupes kuuluu vaan ääniä niin kovaa. Mm. Joo, siis tää on kyllä ihan saatana siisti tälleen. On. Kattoo täältä ulkootakin, tai sitten täältä tai sisältä ihan sama mistä, mut... näyttää niin perkeleen siisti. Nyt joutuu pikkuhiljaa varmaan ruveta vähän hidastaa tästä tonnista. Joo, mä menen tonne sohvalle istumaan. Joo. No, että Asma on täällä saatana selin. Jumalauta. Nyt mä rupesin... Ja siellä on joku toinenkin pelaaja, onko? Joku alus on siinä vieressä. Siellä on joku Spade 943 siinä Rexitin vieressä. Joo. Ei se onko mitään. Se kans tutkimassa tätä? Luultavasti. Mennään tähän toiselle puolelle. Onkohan se hoitanut kaikki hostiilit pois sieltä? No nyt pitäisikö tästä muuten mennä vähän? Ei ole siinä. No. Se on varmaan ihan ok paikka. Ihan jännä. Tästä tosta. Tää toinen pelaaja vielä tässä niin aiheuttaa vielä enemmän semmoista jännitystä tähän hommahan. Että... Jep, mistä mistä ottaa se aseen käteen? Mistä napista? Numeronappeista. Ottaisin nimittäin mielellään se. Mulla on 30 kutia tässä aseessa sitten, että ei enempää. Mä otin sen valmiiksi varmuuden vuoksi käteen, että... Mene vaan ulos. Laitan tätä kiinnettä vielä. Mene vaan ulos, vittu. Meikäläinen ensimmäisenä tänne. Vittu, keren.
Onko siellä sama kone kuin sulla? Vittu, mene vaan ulos! Jätkä jätti mut tänne näin. Jäi itse sinne koneeseen. Vittu ku... Noniin. Mä olisin tuon takaoven vaan kiinni tosta. Black box on tuolla jossain. Onks mun kypärä päässä? On. Onks sulla pustotalkki? Ei oo. Mä oon varmaan laittanut se pois. Tiedätkö mistä napista toimii? Mulla on se päällä. Mä voin sille huutaa, jos se näkyy. Sä voit huutaa, että me ollaan friendly. Jos se jotain muuta. On toi eri värinen toi alus kuin mulla. Se on ostanut vielä isommalla rahalla ne värijutut siihen. Siitä joutuu maksamaan muutama euro lisää. Täällä on tota niin joku flare tässä maassa. Oh. Mulla on vaan rauta tähtää, mutta se nyt ei välttämättä ole se suuri ongelma tässä. Se voi olla, että se ei välttämättä ole suurin ongelma, mutta se voi olla myös, että se on. Pääseekö sinne sisään? Ei. Se näyttää niinku parikymmentä metriä tonne blackboxille, että jonnekin tonne. Se ei niinku anna avata tätä ovea vai mistä? Ei. Ei. Siihen pitää varmaan löytää reitti jostain. Se voi olla jo. Lähet se minne suuntaan? Mä oon menossa tänne keulaan. Et sä oikealta vai vasemmalta puolelta? Mä en tiedä mitä mä löysin, mut mulla on joku boksi. Okay. Mä luulen, ei sä oot siellä! Tää. Mä luulen, että se on tää kuulla. Näytä. Ei, toi on vissiin joku tommonen... Ei katso se blackboxi. Blackboxi se ainakin näyttää tuolla. Mikäs toi on? No en mä tiedä, mä vien tän tonne koneeseen. Mulla on mitään hajoa, mikä tää on. Saaks tää avattu? Ei. Tää oli vaan crap. Scrap? Jaa, tää on toinenkin tonne boksi näköjään. Nää voi olla toisenkin tehtäväbokseja, mutta en tiedä sitä. Fluorite. Olis kiva, kun tietäis mitä näissä on, niin näähän vois myydä jonnekin. Näissä on jotain kaasua. Jotain fluoritekaasua. Niinku niitähän niitä kaasua niitä traderipaikkoja, niin näitä voi myydä siellä, joo, niissä. Ai sä löysit jonkun niin sinisen boksen. Joo. Mä otin tämmösen siitä samasta paikasta, missä olit. Sieltä ohjaamosta. Ai, en mä tiedä lukeeks tässä mitään sit ihmeempää, mutta... Se on vielä se kone tuolla taustalla. Joo. On kyllä kiva, kun toi meidän Stanton tähti paistaa tuolla. Kyllä. Vittumaista, jos täällä oikeesti paistaa aurinko. Kyllä vituttaa. Se olisi ikävä, jos aurinko paistaisi, saatana. Kyllä niinku siinä kohtaa niin ottais järkeä ihan helvetistä. No tänne kun laittaa oikein tälleen placeillä, niin saa silleen siististi se. Oho! Aha, mut ei näkään samassa kohdassa. Ko? Kuva sais se... Se nyt, noni, tässä place siitä. Meni kummatkin vähän vinoo. Ei, se otti takas se kätti. Mitä vittu? Toimii tässä hyvin. Place. Ei, nyt ei näytä hyvällä. Joo. Tiputin se sinne. En mä tiedä, tarviiks meidän laittaa tätä perälukkuu kiinni. En mä usko, että siitä nyt kauheeta vahinkoa tulee. Onks toi nyt lähes liikenteeseen tuolta? Ei. Valot siellä palaa. Tää on vähän isompi alus kuin meillä tää, mikä on tippunut. Tää on vähän isompi alus, joo. Onko tää joku hammerheadi vai mikä tää oikein on? Onkohan hammerheadikään näin iso, en mä usko. Mä en oo kyllä ihan yhtään varmaa, että mikä alus tää on. Sulla kai on varmaan mitään veikkauksia. Ei. Se hammerheadi on vissiin joku vähän reilu... Mä luulen, että meidän pitää kiertää tänne taakse jonnekin, vittu. Joku reilu 100-metrinen alus se. Mua kyllä jännittää kieltämättä aivan vitusti. Mua ei, kun mä otin kaljaa tossa noin. Sitten kaikki noi estot lähtee pois sillä. Niin. Onks täällä, pitääks meidän mennä tonne ylös? Pääseekö sieltä sisälle jotenkin? Mä veikkaan, että se voi olla. Mua vähän ihmetettä, että tässäkin on joku aukko tässä. Pitäisikö se käydä katto? Mietittää vaan, että missähän se pelaaja on. Ja sitten, että onks täällä niitä vihollisia AI-pelaajia?
Kun tota niin... Jaa. Täällähän saattoi olla hostile activityä niin, myös. Niin, siis se voi olla myöskin mahdollista, että tuo pelaa... Saadaanko mitään taskulamppua päälle mistä? Se nyt tässä varmaan olla? Onko tässä joku aukko? Älä mene sinne, vittu putuaa sieltä johonkin, kun ei näe yhtään. No, mennään pois. Mistä helvetistä tonne pääsis? Täältä. Tuollakin on jotain aluksen palasia tossa ympäristössä. Oh. Ei tarvinnut mennä kyykkyyn ees tossa näköjään. Tää luuttilaatikoita. Jeesus. Sun peräs sinne. Jeesus, kun jännittää hyvin vittu. Mä ehkä vois hitaammin koittaa kävellä täällä. Tääkin on jotain noita tommosia box. Black box 400 metriä. Eiku 14 metriä. Siinä on joku kuollu ukko siellä. On. Oh. Mitäs siinä näkyy? Katotaan. Open. Siis mitä vittua? Search. Onko se vittu kuollu se jätkä tänne? En mä tiedä, Black Boxi on ainakin täällä, se vilkkuu täällä. Joo, kontessa. Joo, Black Boxi on siinä, kyllä. Tosi joku Kovalex. Mikä tää boksi tää on? Siinäkin on jotain paketteja, että mä en tiedä mitä niissä. Oi. Tää on niinku, tiedätkö, tää on laatikko. Kuljetuslaatikko. Onko? Oo. Oliko siinä toinenkin semmonen? Ei kun jaa, tässä on tämmönen, tässäkin on joku laatikko, onks tää samanlainen vai? On. Joo. Jos me oltais oikein vittumaisia, mehän voitais nussia toisen alus. Niin, varmasti voitais, joo. Täällä näitä laatikoita aika paljonkin näköjään. Oh, mietin sitä, että saataisko me toi Black Boxin lykättyä tonne laatikkoon ja sitten... Pystyykö täällä niinku laittaa kannettua jotain? Sen koitapa ottaa, mäpä satan täältä tämän Black Boxin. Ja kokeillaanpas laittaa se. Eihän näihin saa näihin laatikoihin niin vissiin laitettua mitään. En tiedä. Mä heitän tämän laatikon niin nopeasti pois kädestä, jos täällä rupeaa tulemaan jotain vihollisia. Mä en tiedä, onko tässä skriptattu mitenkään. Ota sä tota niin asekkää tähän, mulla on tää boksi. Niin... Joo, koska musta vähän... Mulle tuli vaan mieleen se... Joo, mä yritän mennä, että... Tuli vaan mieleen semmonen homma, että... Sää saattaa olla, että... Tää rupee tapahtuu nyt jotain tässä vaiheessa, tai sitten ei, että siinä on vaan se uhka. Mennäänkö me suoraan sinne alukselle, ettei käydä täällä puolella kattele? Ei täällä varmaan mitään ihmeempää. Joo. Okay. Tuutko perässä? Joo, tuntuu. Mä oon ihan tässä... Haistele sun valkoisia kalsareita tässä. Se on edelleen se alustus. Vittu, onkohan se jätkä kuollut tonne sisälle? Se voi olla, että sillä on lähtenyt henki. Mutta ei sitä varmaan, vaikka se nyt pöllisikin tosta, niin ei sit varmaan hirveästi hyödy mitään muuta kuin, että voi viedä romukseen jonnekin. Niin, mitenkään se romuksen vieminen tapahtuisi? No, mä kävin tossa valassa yhden romuttamolla. Omin päin, kun mä vein sinne metalliin, niin se varmaan pitää viedä siihen romutuspaikkaan siellä. Valassa? Muistaaksä sitä? No, olisiko se ollut vala tai mikä se oikein oli? Se oli joku, mä en muista mikä Johnsonen Protersin paikka se oikein oli vai joku tommonen. Vittu, joo! Siellä kartalla kai. Joku tämmönen Johnsi, joku tän tyyppinen paikka se oikein oli, en muista. Niin. Tota. Arvaa herääkö sellainen pieni mielenkiinto, jotta josko? Vittu! Joo, täällä ei ihan hirveästi mitään ylimääräistä luuttia ollut. Tai ainakaan en nähnyt. Ei mitään hirveästi mitään ylimääräistä luuttia. Yksi vittu kokonainen tämmönen aikis. Kyllä. Joo. Joten ei täällä mitään luuttia ollut. Ei muuta kuin romuks vaan.
niin sanotusti. Niin. Sitten mä en tiedä, näähän saattaa olla, että nää pystyy myymään semmosessa samassa paikassa, jos nää on jotain. Vähän riippuu, että mitä materiaalia nää oikein on. Ne, näistä luultavasti kyllä, kun nää on pari boksia, tämmöstä yksittäistä boksia, niin saa ihan hirveästi rahaa kyllä. Vittu, otetaan omme se kone. Eikä. Haluatko käydä kattoo, että saa pääseekö sinne koneeseen? Mä katon sinne. Miten sä sanot, missä se oli Valassa? Joo, mun täytyy itekin nyt katsoa uusiksi. Lost and Found. Se ei ole vissiin Samson et Son Salvage Center. Joo, just siellä kävi. Mun mielestä siinä oli joku semmonen sen näköinen paikka, että siihen pystyy ajaa koneen sinne sisään. Ja mä en tiedä sitten romuttaakseen sitten, jos menee sinne laitteelle ja haluaa niinku myydä jotain. Siitähän saa varmaan ihan hyvin rahaa tuommoista koneesta, että sehän niinku aika, sit tulee aika paljon sitä rommumetallia ainakin. Voisin kuvitella. Vittu. Lähet sinne. Me käydään siellä Valassa. Mennään peräjulkkaan sinne. Joo. Tuuks me täällä koneen sinne viereen? Tuu vaan. Joo. Koska se saattaa olla kuitenkin täällä vielä jossain. Hei, se on tuolla. Mene. Ai se ukko? Juu. Okei, en mä... No sitten ei tarvii ehkä ruveta perseelle siinä, niin ei, tulee vielä crime rate. Joo, en mä crime rateä halua enää ottaa. Mä en jakso mennä vankilohan taas ihmettelemään, että mitä siellä voisi tehdä. Tuolla se meni. Vittu, se oli jossain kyllä hyvässä jemmassa. Joo. Vittu, menikö se piiloon satana meitäksi? En tiiä. Oishan vittu melkein unohtu kattoo noin pari hylkyä tuolta, mitä oli tuolla. Mutta emme tiedä, kai me sitten mennään tällä. Tehdään lisää jotakin. Joo. Okei. Mites toi piti palauttaa toi? Area 18. Niin. Käydäänkö me palauttaa se? Käydään nyt vaan. Joo. No on varmaan vähän turhi ehkä noin boksit, mitä meillä on kyydissä, mutta se on niin väli. Ei se ole niin jönnillänsä. Ei. Tuota. Se on huvittavaa, kun se näyttää sitä blackboxia mulle nyt, että 12 metriä tosta takana. Joo. Se on vähän idioottimainen systeemi. Niin, ja kun mä en vittu tietäis sitä, että mulla on se blackboxi kyydissä. Ai. Tuo oli tavallaan tää, vaikka tääkin oli tommonen, että tommonen haettiin tossa. Me haettiin loppujen tuonne boksi tossa. Niin, oli vähän siistimpi tehtävä kuin semmonen perus. Oli. Vaikkei niinku nyt tapahtunutkaan mitään. Mä en tiedä, se voi olla, että on puhdistanut toi länninkiari. Mutta se voi olla, että on puhdistanut se ukko sen valmiiksi ton paikan. Se voi olla. Mikä oli siellä pyörimässä. Tommosissa mestoissahan saattais olla jotain muutakin kampet. Blackboxi on tässä jossain. Missä se? Jaa. Painoin vähän liian aikaisin näköjään. Säikähdet se tulee. Mennäänkö me tohon? Area 18 se oli. Onks se Area 18? Joo. Jättöpaikka. Joo, mun mielestä se oli Area 18. Mä nyt tarkistan vielä. No mä menen tähän Ark Corpille ja menen siitä sitten. Mun mielestä se oli. Accepted. Kuinka se oli? And delivered to Area 18. Näköjään, joo. Siellä se on näköjään. Se ei vaan näytti vaan mulle tämän Drop of Black Boxin paikan, mutta... Joo, sitten mä vain tiedän, että mihinkä se viedään siellä Area 18. Että kai se sitten näyttää siellä. Se pitää varmaan kantaa sinne. Joo, katsotaan. Mä en tiedä sitten, että pitääkö tätä miten tutkia sitten meidän itse vai viedäänkö me vaan se Black Boxi. Eihän me tosta hirveästi kosta. Ei, tuo oli niinku sillai paskareissu, että tuossa ei kyllä kostuttu niinku rahallisesti kyllä niinku... Ei, tuo oli enemmän tommonen niinku kokemus vaan. Mutta, tää haittaa vaikka niinku rahaa tuiskaan. Silloin olisi saatu rahaa, jos olisi saanut sen... Koneen. Niin. Olisihan sen voinut niinku tietysti koittaa vittu ampua sen äijä. Mutta tietysti, niin. Tietysti siis mulla SMG, niin...
ei SMG:llä ihan kauhean kauas ammuta sen tehtävän, mikä piti viedä sinne personal landing siteille. Mutta eikö se näyttänyt sen ihan oikein sulle siinä? Joo, näytti. Se näytti sen ihan oikein. Joo, mä semmoselle personal landing siteille tiputtanut, sen takia mä ajattelin, että tässä voisi olla semmonen, mutta... Joo, ja hei, muuten. Sitten siihen, nyt kun se... Älä... ota sitten vasta, jos sulle tulee se, että kontaktu ATC. Niin joo. Se varoitus. Niin sit vasta sen jälkeen, kun se on niin lähtenyt... Niin, että jos painaa aikaisemmin, niin sit se menee vituiksi. No ainakin silloin se joka kerta mulla meni vituiksi, ja sitten kun mä rupesin niin, tekemään... kontaktu ATC tulee. Nyt saa painaa varoitus. Joo. Ja sen jälkeen se on aina toiminut, ei ilman mitään ongelmia. No, Assault Landin P tuolla noin, ok. Joo, mua vaan vähän ihmetyttää nyt se, että minne me nyt sit tiputetaan toi. Siellä ei siellä tehtäväkuvauksessa lue sitä. Ei, painareja 18 se oli. Mä en veikkaa, että se pitää vain viedä jollekin. Jonkin tiskille luultavasti. Joo. Mistähän tää aukeaa nyt se ovi meillä? Suoraan edestä. Onko se toi 02 aukko on ainakin auki. Siitä, eli tän Area 18 kiltin jälkeen heti. Niin tossa on aukko joo. Juu. Onko se 01 vai mikä toi? No varmaan 01. Joo, siinä on aukko auki. Se on ainakin sen verran iso, että sinne pitäis mahtua. No, luulis. Mahtuu tällä koneella. Vielä kun pyörät sitten laitat. Niin, no se on tietty aina toinen juttu, mutta... Valot laittaa pois päältä. Jotain 11. Ja mikä tää on? On. Complete. Mikä complete? Complete tuli landingille. Kilometriä on. Elikkä joudutaan mennä junalla. Niin. Se näyttää sinne saatana, sinne minne me laskemme. Meidän piti... En tiedä saatana. Kyllä se tuolta löytyy. Se näyttää tasan tarkkaan sinne missä oli. En mä tiedä, mä jätän nää paukset tänne. En mä näet rupee kantelemaan näitä. Vittu, heitä sinne... Jätä tänne halliin. No, mä jätän tähän alukseen. Tai jätä sinne alukseen, sama se on. En tiedä, pitäisiköhän meidän ennen kuin me lähdetään tuon kädessä juoksentelemaan tänne, niin... Katsoa, että minne se pitää viedä. Se on vähän hullu, että se näyttää edelleen tonne. Mä uskon, että kun mennään junalla, niin se varmaan tulee siinä. Tuuksetilla on... En saanut painettua. Tilaa hissi. Joo. Tilaa meille hissi. Pitäis laittaa toi, tiedätkö, toi kamera toimintahan. Niinku toi, tiedätkö, web-kamera. Niin. Kun me puhuttais tässä, niin meidän kasvon liikkeet toimis, tiedätkö, sillai niinku... Niin et se webbikamera seuraa sitä vai? Juu, webbikamera seuraa sun naamaa, ja kun sä puhut, niin sun hahmon naamo liikkuu. Ai jaa, siinä on semmonen. Kato, kun on porukkaa, satana. Täällä on oikeesti väkeä täällä serverillä nyt. On joo, kun eikä ole vielä kipannut. Ei ole vielä kipannut, itse asiassa on toiminut tosi hyvin. Paitsi se limutölkin kanssa nyt oli vähän ongelma, se on aina vain mun repussa se limutölkki. Niin joo, sulla on vähän näiden juomien kanssa ollut ongelma. No mulla on. Tää nyt vähän epäilyttää, että auttaaks... Tietenkin se on tossa suunnassa varmaan se. Mennään sisään tänne. No menkää nyt sisälle. Oi vittu, heippa! Oho!
Ai se lähti jo. Joo, meni jo. Mä voin tutkia täällä, että onks täällä se paikkansa. Pahoittelut. Eipä tässä mitään. Minä kyllä kerkien odottaa. Mulla ei oo muuta kuin aikaa. Paljon siinä on seuraavaa junaa? 34 sekuntia. Eli ei paljon mitään. Ei. Kyllä tää drop off blackbox paikka lähenee tässä, mutta... Tää on kyllä vähän huonosti informoitu, jos oikeesti täytyy tulla tänne ja se näyttää sillä koneella sinne keskelle näitä pilvenpiirtäjiä. Joo. Katsotaan jääkö kuinka monta kilometriä tässä, kun tulee tähän... Ei kyllä siinä... Sieltä tulee meikäläisen kone. Meikäläisen juna. On hyvä, kun täällä junassa niin toimii silti tää radiopuhelin. Oho, joo. Niin ei tarvi. Tai kypärä, mikä puhelin, mikä me nyt onkaan tässä. Stand clear from the closing doors, please. Täällä on kaas, täällä on joku sen näköinen jäpä, että se on kaas ihan ekaa kertaa matkassa, se haluaa mennä. Niin vittu, se pani pötkölle tänne junahan. Noni. Täällä on joku, kravatti pukumies tässä mun kanssa. Businessmies. Juoksi ulos. This might be explode. Jaks mä odottelee sua tähän junasemalle? Jätkä lähti lujaan. Mä sanoin sille, että tää voi räjähtää. Sanoit se silleen sille. Joo. Se tuli vahtaamatta laatikkoon. Eikö se vilkkuu vielä silleen? Niin. Ei saatana. Vittu kun meni lujaa toiseen päähän juna. Vanha kunnon pommittaja tullut tänne Area 18 junapommittaja. Kunnon Tero. Kyllä. Oho. Mä oon tässä yrittänyt ennemminkin jengille puhua tuolla voipilla, mutta siis yllättävän vähän ne sitten vastailee loppujen lopuksi. Joo. Mikä nappi tässä on voipi niinku? Siis mä pintasin sen hiiren nappulaan. Joo, kun mä muistaakseni laitoin silloin heti alkuun kaikki äänikommunikaatio helvettiin tosta. Niin. Mä oon niin sosiaalinen pelaaja. Ei muuta kuin pihalle se tunnosta. Noniin. Joo. Tuolla se on. Joo, katsotaan. 100 metrin päässä. Kyllä. Kyllä se lähenee vaan. Kyllä se lähenee. Aika lähelle me päästiin lentokoneellekin tänne ennen kuin joutuu lähteä vittuun sieltä. Joo. Se on varmaan siihen meidän hotellin tiskille, mä vähän luulen. Niin onkohan se äijä siinä hotellin? No ainakin... Tää ei oo meidän hotelli tää. Tää on se vissiin meidän työnantaja tässä tää... Mikä Harkkorppi, oisko ollut sitten se, mikä on tossa tehtävän meille tutkii sitä... Vakuutuskleimiä. Tässä on... Ja täällä on sit tämmönen saatana pakettilaatikko, että täällä ei edes ihminen... Ihminen on meidän tekemisissä, vaan ei, pistä ei, vaan paketti sinne, niin, ja me hoidetaan loput sitten, ettei tarvi tietää asiasta sen enempää. Aha. Ota vähän kauempaa se place. No ne. Sin lähti. Sinne mäni. No. Contract complete. Kyllä, eikä joo, 4,5 tonnia per naame. Ei hirveesti kostuttu, mutta ei siinä hirveesti rahakaan mennyt siinä. Ei. Eikä me tämä jakso päätetä tähän ja... Kyllä. Oli ihan hauska reissu toi. Oli. Siis oli erittäin hauska reissu. Ei muuta kuin uutta suoleen, kun vanha kuolee. Kyllä. Mutta kiitoksia jälleen kerran kaikille, jotka oli mukana tsiikaamassa meidän seikkailuja ja ensi kerralla jatketaan luultavasti samat naamat. Kyllä, tilatkaa kanava, saatana. Niin, just näin. Moi.